No niin, nyt sitä ollaan tänne maaseudun rauhaan päästy viimeinkin. Meinasin pyöräyttää sangriaa. Tuossa mulla on täältä omasta maasta poimittuja mansikoita. Sitten nuo puoliksi. Sitten sitruunaa. Verikreippiä. Valitettavasti ei ole jaloviinaa, vaan on kotiviiniä tuossa. Ihan sitruslimonaadia. Ei ollut tuossa Kiihtelysvaara S-kaupassa sitä punaista. Ja sitten appelsiinimehua. Ruvetaan näistä kasaamaan kannuun. Pistetään vaikka mansikat pohjalle. Makeita mansikoita minä maistelin. Sitten tirautetaan tämä sitruunan mehu tänne raikastamaan tilannetta. Noin. Tämän verikreipin minä pilkon pieniksi palasiksi. Näin. Ja näin. Ihan kuorineen. Ja palaset tänne kannuun. Oh, tuli vielä yksi mansikka. Nyt tässä kaikki mansikat. Näin. Sitten pistetään 0,5 litraa viintä. Noin. Limonaadia jonkun verran. Laitan 0,5 litraa tätäkin. Tästä ei ole tarkoitus tehdä mitään kaatojuomaa. Ei ihan 0,5 litraa mennä. Vaan semmoista janojuomaa, kun nyt on helle. Ja sitten appelsiinimehua. Tämäkin semmoinen 4 desiä. Nyt tuohon, kun olisi vielä heittää siihen ai että, vaikka jotakin rommia. Rommi kävisi erittäin hyvin, mutta ei nyt satu olemaan. Minäpä käyn mukin hakemassa. Joo, siinäpä meillä on nyt muki. Ja nyt kaadetaan tätä ihanaista kylmää. Pannaan kansi päälle. Noin, ei mene hyttyset sinne ja maistetaan. Oi. Kyllä. Tosiaan tänne maaseuvulle nytten tulin vähän näytän tätä ympäristöä, minkälaisessa paikassa minä olen. Ennen kuin teen sitten lisempää teille juttua tästä. Tuolla on sauna ja liiteri varastorakennusta. Varastorakennusta tuolla on sitten nukkuma-aitta. Tässä näin. Näkyy. Tuossa. Joo. Täältä sitä tulee raporttia nyt sitten jonkun aikaa, reilu viikko. Koitta kekestää. Huhhuh. Mutta nyt mä rentoudun tähän ja näihin tunnelmiin.